kuullut, että on se, että kyllä on vähän niin kuin käsistä lähtenyt, että kuinka isoksi se meni, mutta että hyvä, että ihmiset haluaa juhlia niin kuin Kurikan nimipäiviä. Niin taitaa olla maailmanhistoriassa ensimmäinen kerta, kun jos semifinaalivaiheessa on tippunut bändiä, niin ne otetaan vastaan näinkin suurieleisesti. Niin, no että niin kuin sanoin, niin ketä kiinnostaa Euroviisut, ei ainakaan mua. Kato Pekko. Mitäs Pekko, musiikkilaitteja ja taiteen, terve Pekko Borgara. Mitäs kysykää, niin mä vastaan. Mä oon ollut kuvattavan aikaisemmin. No mikäs sut tuo tänne tänään? No mut tuo tänään tällä hetkellä, miten tahansa menekään eteenpäin, käkällä kaikille musiikkilaitteille ja muille taiteilijoille terkkuja. Noin. Ja tässä on maalaustapahtuma, kulttuuritapahtuma, niin kuin, että kato, kun ne jävät panee kladilla niin kuin puihinkin kiinni, voi, niin kuin, ja noin niin kuin laillisesti, ettei poista voi sanoa milistä. niin kato, kladitettiin tuo ympäri noin, niin se on, kato, Kessi, nokkalätkiä, Spossifagma välttää se menneisyydeltä, niin 90-luvulta alkaa näin. Niin laillinen tapahtuma tuo, että siinä on Pekka Saaren lupa. Joo. Näin poispäin ja noin poispäin. Tähän tulee Euroviisut, nyt aika tylikas täällä kaikille, kerää kulttuurillisia ihmisiä paikan päällä. Siellä on hieno näin, yhtiömme kiittää, mutta kiittää myös enimmälti kuvaajaa. Siellä on hienon näköinen grafiitti syntymässä, me käydään kohta tsiikaamassa sitä. Jatketaan nyt vielä hetki Teemun kanssa kuitenkin. Mutta ei Piritorin haastattelu ilman Pekkoa, että Pekko on legenda. Tämä oli sikäli klassinen kyllä, että koska olemme täällä Piritorilla, niin keskeiset hahmot väkisinkin tulevat tähän lähetykseen. Näköjään. Mutta että kuka muut tähän olisi niinku, tää oli täydellistä.